No kyllä Lahden kaupungilla on tärkeää yhä enenevässä määrin osallistaa lahtelaisia siihen, että mihin suuntaan tätä kaupunkia kehitetään. Ja että ihmiset kokee, että lahtelaisuus on heille tärkeää ja, ja että me viedään tätä asiaa oikeaan suuntaan. No porukka on siitä hyvä väline, että se tavoittaa aika ison joukon ihmisiä ja sitten se on sillä lailla semmoinen neutraali väline kuitenkin, että siinä saa semmoisen kattavan otannan ihmisistä, joilla ei välttämättä ole valmiiksi hirveän voimakasta ennakkomielipidettä jostain asiasta. Tai mielenkiintoinen väline, kun tulee niin kuin useamman sadan ihmisen näkemys, niin saa kuitenkin erilaista näkökulmaa kuin silloin, kun ne 5 asiaan kaikkein kiihkeimmin suhtautunutta ihmistä vastaan. Ennen kaikkea se, että miten niin kun, tosissaan ihmiset on vastannut ja miten ne on oikeasti ajatellut niitä asioita ja tosi semmoisia yllättäviäkin näkökulmia. Raikkaita, hyviä ideoita tulee kyllä lahtelaisilta. No kyllä siis nämä porukkakyselyn vastaukset vaikuttaa, niin kuin muutkin, että jos kuntalaisten kuulemiset, niin meillä on ihan niin kuin tietyt prosessit, että nämä ihmisten mielipiteet otetaan huomioon. Ja nyt mehän ollaan käytetty porukkaa vasta aika vähän aikaa, mutta silloin esimerkiksi ollut jo aika iso vaikutus yhtenä osana toki, mutta niin kuin Lahden kaupungin strategia uudistettiin tässä vuoden alussa. Ja siellä ihan konkreettisessa strategiassa ja strategiatekstissä niin näkyy kyllä esimerkiksi lahtelaisten mielipiteet, mitkä on tullut muun muassa porukan kautta. Uskon, että tämän digitaalisen vaikuttamisen merkitys niin ei ainakaan vähene tulevaisuudessa, että kyllä tässä enenevässä määrin halutaan kuulla kuntalaisia ja sit hyödyntää uutta teknologiaa, mutta myös muita välineitä. Että kattavasti ottaa eri ihmisryhmät huomioon ja kyllähän tämmöinen mobiilisovellus, niin se on niin helppoa ja yleistä nykyään, että ihmisillä on älypuhelimet, että kyllä se on hyvä tapa tavoittaa aika iso määrä ihmisiä. Joo, mä sanoisin, että noin niin kuin ehkä mututuntumalta, mutta kuitenkin niin, että se porukka, joka on myös somessa aika aktiivista, niin mä sanoisin, että sitä jengiä on nyt tällä porukalla tavoitettu aika hyvin.